Moi! Kukas sä oot? Mä oon Aadan Ibrahim ja maahanmuuttajien nuorten info- ja palvelukeskus työntekijänä tällä hetkellä ja olen R3 maahanmuuttajien nuorten tuki ry:ssä ollut nyt 5 vuotta mukana. No nyt tapahtuu R3:ssa jytky, jos sanotaan näin, eli meillä on ollut aina haaveena perustaa nuorille semmoinen ajanviettopaikka, missä he voisivat viettää vapaa-aikansa ja tavata niinku kavereita ja samalla sit olisi semmoinen tukipaikka, eli siihen sisältyisi just että erilaiset tuet, mitä nuoret tarvitsevat ja ohjausta ja olisi ammattitaitoisia henkilökuntaa aina paikalla, nuoria pitämässä seuraa ja toisaalta myös ohjaamassa heidät elämässä eteenpäin. Täällä tulee aika monenlaista järjestää, eli se on aika laaja. Eli siinä se on matalan kynnyksen paikka ja nuoret saa tulla vapaasti tänne. Ja ikähaarukka jakautuu eli 18–29-vuotiaaseen asti on. Eli täällä saa tulla vapaasti ja sitten saa tutustua paikkaan rauhassa ja sen jälkeen sitten täällä on meidän ammattitaitoiset ohjaajat, niin he ottavat nuoriin kontaktiin tai nuoret ottavat ohjaajiin kontaktiin, miten päin vaan, niin sen jälkeen sitten aletaan siitä kehittää eteenpäin ja tehdä suunnitelma. Ja riippuen mikälaisessa tilanteessa nuori on, niin aina nuoren lähtökohtaista ja tehdään semmoinen henkilökohtainen suunnitelma nuorille ja sitten päivitetään säännöllisesti sitä suunnitelmaa ja tehdään semmoinen ohjaaja nuori välinen luottamuksellinen suhde, mikä on tarkoitus, että se jatkuisi. Ja myös se, mikä tärkeää tässä on, että yritetään nuorille saada töihin, koulutuksiin. Yritetään näitä nuoria, jotka on jäänyt kotiin, jotka on syrjäytyneitä tai on koulun jälkeen, ei ole tiedä mitä tehdä. Näitä, jotka on tullut vähän aikaa sitten Suomeen, joilla on kielivaikeuksia ja joilla on niin omalla tavallaan hukassa tässä vaativassa yhteiskunnassa, niin heillekin sitten annetaan täällä tukea ja kaiken näköistä. Mutta siis myös meillä niin on tarkoitus täällä järjestää ryhmätoimintaa aamupäivisin, että saadaan nuorille niin rytmiä, normaali rytmiä takaisin elämään. Ja siitä se lähtisi sitten, että yritetään sitten siitä saada joko kouluun tai työharjoitteluun tai oikean työpaikan, että aina nuorista riippuen. Tää avaa ovensa tuossa toukokuun 17. päivä. Silloin on se hieno päivä, koska siihen yhteyteen on myös R3 10-vuotisjuhlat ja sitten tämä nuorten aktivoiva toimintakeskuksen avajaiset. Eli isot juhlat on tulossa. Ja haluan kaikille sanoa, että tervetuloa ja tulkaa katsomaan, mitä ollaan saatu aikaiseksi ja myös sitä, mitä me tullaan tulevaisuudessa tekemään niin tarvitaan myös kaikki yhteistyötahot ja vanhemmat ja nuori itsessään, että kaikki tulee mukaan ja tehdään asioita yhdessä ja kehitellään asioita yhdessä. Että siitä mä luulen tulee hyvää.